Tere Tallinn, Privet Peter, hei Helsinki, hyvät turkulaiset ja tervehdys kaikki Itämeren suojelutyötä tekevät. Turkulaisille kaupungin sydän on keskustan läpi virtaava Aurajoki. Me viihdymme sen rannoilla piknikeillä, tapahtumissa, ravintoloissa ja vapaa-aikaa viettäen. Joka vuosi kuitenkin sukeltajat nostavat kymmenittäin polkupyöriä ja liikennemerkkejä Aurajoen pohjasta ja Aurajoen rantojen siivoojat siivoavat runsaasti roskia jokemme rannoilta. Näin ei kuitenkaan pitäisi olla. Itämeren roskaantuminen on asia, joihin me jokainen voimme vaikuttaa omilla teoillamme. Laitetaan roskat roskiin, ei heitetä niitä luontoon tai vesistöön. Me Turussa haluamme tehdä töitä roskattoman Itämeren puolesta yhdessä muiden kanssa. Jo viime vuonna ehdotimme rantarauhan julistamista keväisen siivoustapahtuman yhteydessä. Tehdään se tänäkin vuonna. Hyvää huhtikuista talkoopäivää Pietariin, Tallinnaan, Helsinkiin ja Turkuun. Ja hyvää ympäristön teemavuotta 2017 Venäjälle.